Hei vaan sinne kuvaruuteen toiselle puolelle ja tervetuloa mukaan taas tämän pienen videon äärelle. On tosi hyvä välillä ottaa itselle semmosia pieniä ajatustaukoja, pieniä hetkiä oman itsensä äärellä, koska se aina mahdollistaa sitten tämmöisten uusien ideoiden ja uusien ajatusten esiin tulon. Ja täällä mökillä ollessa nyt sitten tein pienen oivalluksen jälleen tästä omasta sydämen saaka-konseptista ja siitä merkityksestä, mitä tuo symboliikka edustaa ja tietynlaisen uudenlaisen oivalluksen siitä omasta tietoisuuden kehitystyöstämme, eli se, miten oma tietoisuutemme kehittyy eteenpäin. Ja tosiaan tällä kertaa sain oivalluksen siitä, miten eri ulottuvuuksiin liittyvät kehityspolkumme, miten ne hieman eroavat toisistaan. Ja teille, jotka olette olleet jo tuolla minun toisessa verkkokoulutuksessa, niin siellä olen kertonut jo tästä tietynlaisesta ulottuvuuksien jaottelusta 3., 4., 5., 6. ja 7. ulottuvuuteen. Ja olen ottanut sen esiin myös muutaman kerran aikaisemmissa videoissa. Ja nyt tosiaan tein pienen oivalluksen siitä, että miten nämä oman kehityksemme erilaiset ulottuvuudet hieman eroavat toisistaan ja miten ne menevät tämmöistä pientä aaltoliikettä siinä omassa kehityksessämme. Eli 3. ulottuvuus liittyy hyvin vahvasti tähän meidän omaan fyysiseen arkielämään ja kaikkiin niihin mahdollisiin haasteisiin ja kaikkiin mahdollisiin erilaisiin tilanteisiin, joista meidän täytyy selvitä eteenpäin. Ja 3D-elämää voisikin pitää näin ollen tämmöisenä hyvin konkreettisena ulottuvuutena, semmoisena ulottuvuutena, jossa konkreettisesti joudumme olemaan erilaisten asioiden kanssa tekemisissä. Ja sitten kun siirrymme sinne 4. ulottuvuuteen ja tämmöiseen niin kuin, oivalluksen ulottuvuuteen, niin siirrymme hieman erilaiseen energiaan. Eli 4. ulottuvuus edustaa meille hyvin vahvasti omassa kehityksessämme sitä, kun yhtäkkiä oivallamme, että elämässä on olemassa jotain muutakin kenties kuin vain tämä oma fyysinen elämämme. Ja 4. ulottuvuus asettaa meidät näin ollen tietynlaiseen oppikouluun, jonka aikana opimme erilaisia konsepteja erilaisista henkisistä asioista, erilaisia uusia asioita ehkä fyysisestä kehostamme ja fyysisen kehon toiminnoista ja erilaisia asioita omista uskomusmaailmoistamme ja kaikesta siitä, myös siitä esoteerisesta maailmasta, joka on jakautunut hyvin moneen eriin kuppikuntaan täällä meidän maan päällä, opettaen samoja asioita, mutta hieman eri sanoilla ja hieman erilaisten merkitysten kautta. Niin tavallaan kun 3. ulottuvuus oli tämmöinen hyvin konkreettinen, jossa me keskitymme siihen omaan tekemiseen ja oman elämän työstämiseen, niin 4. ulottuvuus on
muilta oppimista. Tavallaan me opetellaan erilaisia asioita, erilaisia käsitteitä, erilaisia konsepteja meidän ympärillä olevasta maailmasta ja meidän ympärillä olevilta ihmisiltä. Ja sitten kun siirrymme 5. ulottuvuuteen, jonka itse olen kutsunut tämmöiseksi omaan valokehoon yhdistymisen ulottuvuutena, eli tavallaan siirrymme jälleen takaisin konkretiaan, saamme konkreettisen kokemuksen siitä meidän omasta valo-olemuksesta. Yleensä tässä vaiheessa ihmiset tulevat enemmän kosketuksiin sen fyysisen oman energiatuntemuksensa kanssa. Ja näin ollen se oppiminen siinä oman itsen äärellä ja oman aistimaailman tutkimisen äärellä tuo tähän ulottuvuuden uudenlaisen elementin taas verrattuna siihen 4. ulottuvuuteen, jossa me opimme enemmänkin muilta ihmisiltä erilaisia konsepteja itsellemme. Eli 5. ulottuvuus asettaa meidät jälleen taas hyvin vahvasti sen konkretian äärelle, jossa saamme konkreettisesti omia kokemuksia siitä energian aistimisesta ja siitä, miten ne energiat miten ne omat energiamme vaikuttavat maailmaan ympärillämme, muihin ihmisiin ympärillämme ja millaisia tilanteita houkuttelemme luoksemme noiden omien sisäisten maailmojemme myötä. Ja kun 5. ulottuvuudesta siirrymme taas seuraavaan oppikouluun, niin siirrymme 6. ulottuvuuteen, jonka itse olen nimennyt rakkauden oppikouluksi. Ja jälleen kerran siirrymme muiden opetettavaksi. Eli tavallaan se, missä 5. ulottuvuudessa käännämme katseemme itseemme ja opiskelemme sitä omaa energiamaailmaa ja sen oman energian kanssa toimimista ja sitä, että miten se vaikuttaa maailmaan, niin 6. ulottuvuus asettaa meidät jälleen sitten muiden ihmisten opetettavaksi. Eli tavallaan tämä 6. ulottuvuuden rakkauden oppikoulu antaa meille mahdollisuuden oppia uusia asioita elämästä erilaisten ihmisten kautta, erilaisten tilanteiden kautta ja saamme jälleen uutta tietoa, myös tämmöistä kirjatietoa erilaisista universaaleista rakkauden laeista ja siitä, mitä sydäntietoisuus saattaa merkitä eri uskomusten kautta. Ja tavallaan laajennamme 6. ulottuvuudessa sitä, mitä olemme jo alustavasti oppinut siellä 4. ulottuvuuden oppikoulussa. Eli tavallaan se, mitä silloin 4. ulottuvuudessa opimme kaikesta mahdollisesta energiamaailmasta ja kaikista erilaisista uskomuksista ja näkemyksistä ja filosofioista energiamaailmaan liittyen, niin 6. ulottuvuudessa jälleen laajennamme tuota omaa näkemystämme, mutta siellä on matkassa hyvin vahva semmoinen feminiininen rakkauslataus, ja tämän vuoksi kutsunkin tätä 6. ulottuvuuden oppikoulua aina rakkauden oppikouluksi, koska silloin me saamme hyvin tämmöisiä ihania uusia kokemuksia ja ihanaa uutta ymmärrystä rakkaudesta ja kaikessa siitä
mitä rakkauteen liittyy, kaikista niistä mahdollisuuksista, mitä rakkauteen liittyy. Eli tosiaan kolmas ulottuvuus oli sitä konkretiaa, 4. ulottuvuus oli enemmän sitä muilta oppimista, 5. ulottuvuus oli jälleen sitä konkretiaa, sen oman energian äärellä työskentelyä, 6. ulottuvuus jälleen taas sitä enemmän sitä oppimista ja muiden ihmisten kautta ymmärryksen syventämistä. Ja kun me siirrymme 6. ulottuvuudesta 7. ulottuvuuteen, niin 7. ulottuvuus tuo meidät jälleen kerran sen konkretian äärelle. Ja 7. ulottuvuus merkitsee itselleni aina konkreettisia rakkauden tekoja. Eli se, miten me 6. ulottuvuuden aikana erilaisten kokemusten kautta opimme rakkaudesta ja rakkaudellisista teoista ja rakkaudellisista energioista ja sydäntietoisuudesta ja mitkä tämmöiset hyvin universaalit rakkaudelliset lait, mitä ne ovat ja miten ne toimivat maailmassa, niin 7. ulottuvuuden aikana, 7. ulottuvuuden aikana me hyppäämme jälleen sinne konkretiaan ja alamme työstämään kaikkea sitä, mitä olemme oppineet. Kaikkea sitä, mitä olemme oppineet niistä haasteista sieltä 3. D:stä. Kaikki ne uudet ajatusmaailmat ja uskomukset, joita olemme saaneet itsellemme sen 4. ulottuvuuden kautta. Kaikki se fyysinen, konkreettinen kokeminen, jota olemme oppineet itsestämme ja omista energioistamme ja siitä, miten omat energiamme kommunikoivat maailman kanssa. Plus se, mitä olemme oppineet rakkaudesta sen 6. ulottuvuuden aikana, niin 7. ulottuvuus antaa meille mahdollisuuden tehdä konkreettisia rakkauden tekoja. Ja näin ollen taas päädymme sinne hyvin konkreettisen omakohtaisen tekemisen äärelle. Ja näin ollen tämä meidän kehitys menee tämmöisessä pienessä aaltomaisessa liikkeessä, jossa välillä työskentelemme enemmän sen oman itsemme kanssa ja sen oman ymmärryksemme kanssa. Ja välillä taas hyppäämme opiskelemaan vahvemmin muiden ihmisten kautta asiaa ja ammennamme kaikkea sitä valtavaa tietoa, joka on saatavilla sitten ympäriltämme, kaikista siitä ympäröivästä maailmasta, joka on meidän saatavilla. Ja näin ollen elämämme menee hieman kuin tämmöisissä tietynlaisissa kehitysaalloissa, jossa välillä työskentelemme tosiaan sen itsemme kanssa, välillä muiden kanssa, välillä taas itsemme kanssa, välillä taas muiden kanssa ja välillä taas itsemme kanssa. Eli tavallaan hieman kuin aina saisin jonkun tietyn konkreettisen kokemuksen ensin, jotain, jonka kanssa opiskelemme itsenäisesti itsemme kanssa ja itsemme kautta, oivaltaen asioita omasta itsestämme. Ja tämän jälkeen siirrymme aina sitten niin sanottuun teoriamaailmaan ja opimme uusia asioita muita ihmisiltä, kunnes taas pääsemme kokeilemaan näitä uusia teorioita ja uusia oppeja konkreettisesti siellä omassa elämässämme ja tutkien, miten nuo kaikki asiat vaikuttavat omaan elämäämme ja mitä ne tarkoittavat juuri minulle itselleni ja miten ne toimivat minun elämässäni eteenpäin. Ja taas kun olemme saaneet tarpeeksi tietynlaisia kokemuksia, olemme päässeet vahvempaan ymmärrykseen siitä, mitä se
oppimamme teoria, miten se toimii käytännössä, niin meille avautuu aina sitten automaattisesti sen oman tekemisemme kautta uudenlainen ulottuvuus ja uudenlainen elämänkoulu eteemme. Ja tavallaan tällä tavoin aina siirrymme teoriassa konkretiaan ja konkretiasta taas uudelleen teoriaan. Ja tämän vuoksi olen niin valtavan innostunut elämästä itsellään, koska elämä muuttuu alati eteenpäin. Se liikkuu koko ajan eteenpäin. Elämä tuo meille koko ajan uusia mahdollisuuksia eteemme, uusia asioita, joita voimme oppia. Joten jos sinusta tuntuu, että sinun elämässäsi ei tällä hetkellä oikein tapahdu mitään ja jollain tavalla tunnet, että elämäsi on hieman tylsää tai et saa elämältä semmoista inspiraatiota, mitä itse toivoisit saavasi, niin se tarkoittaa sitä, että sinä et ole ehkä osannut huomioida kaikkia niitä oppimahdollisuuksia, joita olisi ympärilläsi, etkä välttämättä halua osallistua kaikkeen siihen oppimiseen, mitä sinulle olisi tarjolla. Ja toki jotkin oppikoulut voivat myös sisältää pitkiäkin aikoja yksinoloa niin, että oppisit asioita itsestäsi. Joskus tällaiset pitemmät oppikoulut itsensä kanssa ovat ehkä yksiä tärkeimpiä oppikouluja todella oppia tuntemaan oma itsensä ja se, millaisia kaikkia asioita kannamme sisällämme. Koska silloin, kun meillä ei ole koko ajan jotain tapahtumaa ympärillämme ja joudumme niin sanotusti olemaan sen oman itsemme äärellä, niin silloin me olemme pakotettuja näkemään sen, mitä me kannamme sisällämme. Ja tämä on monestikin ainut tapa päästä todella kosketuksiin sen oman sisäisen maailman kanssa ja päästä työskentelemään kaikkien niiden lukemattomien elementtien kanssa, jota me kannetaan ihan koko ajan tässä meidän omassa kehossamme ja omassa ajatusmaailmassamme mukana. Joo. Tämmöisen pienen videon ajattelin tulla teille jakamaan ja tosiaan tämä on aivan valtavan ihana huomata, miten tämmöiset pienet hetket itsensä äärellä boostaavat ihan valtavalla tavalla tätä omaa ajatusmaailmaa. Ja olen monesti miettinytkin, että millaista tietoisuutta pääsisinkään käsittelemään, jos minulla olisi enemmän aikaa oman itseni ääreltä, jos sallisin itselleni enemmän tämmöisiä vapaa-hetkiä täysin ollen yksin jossain sellaisessa ympäristössä, missä pääsen olemaan niiden omien ajatusteni kanssa rauhassa. Mutta selkeästi niin tämmöiset pienetkin tovit sitten riittävät tuomaan tämmöisiä isoja uusia oivalluksia läpi. Ja aivan ihanaa on jakaa nämä kaikki ajatukset teille eteenpäin. Ja tosiaan, jos haluat uppoutua tähän asiaan syvemmin, niin tästä kerron lisää siellä Sisäinen viisautesi -kirjassa. Koko tämä kirja periaatteessa käsittelee tätä asiaa. Ja tietenkin nuo omat Sydämeen saakka -verkkokoulutukseni menevät sitten vielä syvemmälle tuonne
tuonne asian ytimeen, näyttäen ihan konkreettisesti semmoisia konkreettisia työkaluja, joiden kanssa voitte sitten lähteä oppimaan asioita itsestänne eteenpäin, jos näin haluatte tehdä. Oman kehityksen eteenpäin vieminen ei ole millään tavoin pakollista, vaan se kehitys tapahtuu joka tapauksessa omassa elämässänne eteenpäin. Mutta jos haluatte tehdä tietoisesti itsenne kanssa kehitystyötä sen oman eteenpäin menonne vuoksi ja haluatte kehittyä ihmisenä itsessään paremmaksi, niin silloin se oma kehitysvauhti nopeutuu ja pääsemme mahdollisesti saavuttamaan omassa elämässämme paljon nopeammin sellaisia asioita, jotka luonnollisen rytmin mukaan ilman tämmöistä tietoista työskentelyä saattaisi viedä paljon pidempään aikaa. Mutta kiirehän meillä ei ole mihinkään, joten kaikki kehitys ihan varmasti tapahtuu omalla painollaan ja oman tahtinsa mukaan. Sen mukaan myöskään sitä itsensä kehittämistä ei kannata kiiruhtaa, eikä kannata upottaa itseään sinne oppimisen suohon niin, että loppujen lopuksi ei opikaan mitään, vaan on vaan ylirasittanut sen oman mielensä kaikkien lukuisten asioiden äärellä. Joo. Mutta tämmöisen pienen tervehdyksen halusin tuoda teille vielä tähän syyskuun alkuun ja katsotaan tuleeko näitä videoita vielä sitten myöhemminkin lisää. Mutta näillä terveisillä ja näillä uusilla ideoilla haluan toivottaa teille ihanaa viikonlopun jatkoa ja nähdään taas mahdollisesti seuraavien videoiden äärellä, joten moikka!